Näinpä se lähti taas tämä vuosi käyntiin. Ollaan pelipaikoilla kopteriin lähössä kohtaa. Kamat on pakattu ja otetaan vaan, että tuo kopteri tuolta tulloo, niin päästään hyppää kyytiin ja päästään sitten sinne pelipaikoille. Kyllähän se tästä kuulkaas lutviudun. Joka tapauksessa. Nyt lähdetään kohti erämaata Kiirunassa. Ollaan siis ja kopteriin hyppäillään kohta ja tästä se taas lähtee tämän vuoden reissu. Niin vettähän se on luvannut koko reissulle tähän näin, ainakin alkuviikkoa. Ja Joo. saa nyt nähdä sitten miten käy. Pari ekaa päivää ainakin on tarjottu ihan hyvää keliä. Nyttenkin on silleen, että hiki virtaa kun vähän jotain tekee, mutta sitten onkin oikeastaan loppureissu niin vesisadetta. Ja ihan silleen mukavasti, mutta jää nähtäväksi. Se nähdään. Katsotaan. Niin, se ensimmäinen kerta olisiko rupeisi taas tuo keli muuttumaan. Niin, on se mahdollista. Mitä on luvattu, että tulee vettä ja sitten ei ole kuitenkaan tullut. Että katsotaan. Aamullahan se aina näkee, kun herää, että mikä on tilanne. Ja sitten kastutaan, jos kastutaan. Kuuluu pelin henkeen. Mutta se nähdään sitten tovin päästä. Nyt me lähdetään reudaan vehkeitä tuonne kopterille ja sitten lähdetään lentoon. Sittenpä tuoreeltaan, niin mikäpä fiilis? Kyllä se on kiva tänne joen varteen päästä. Pari tuntia myöhässä tosi päästiin. Kyllä. Keli suosii. Paikka on hyvä. Ruvetaanhan laittaa paikat kondiksi. Näin. Ensimmäinen päivä aloitetaan hetkulle makkaralla, pihvillä ja uusilla pottuloilla. Kyllä, pitää olla lihaa saa ruokaa, että jaksaa taas pitkän viikon. Kyllä. Ja sillä aikaa kun makkara paistuu tuolla, niin tännehän me kasattiin tämmönen 2 teltan kombo. Tää oikeampi kotateltta on semmonen yleinen oleskeluhomma ja tuolla vanhassa Robensissa nukutaan. Ja tuolla itse asiassa perunat meillä porisoo, niin se on kohta siltä osin myös kondiksessa. Nautitaan nyt tänään kelistä ja ruvetaan siitä sitten etenemään. Tehdään nyt ruoka loppuun ja mennään syömään ja kasataan peruvehkeet ja lähdetään kohti jokea. Se on se ensimmäisen illan kalastus aloitettu. Tai ei nyt aloitettu, mutta lähes. Yritetään ainakin.
Otetaanko haavi? Sano vaan. Tulee kun Ei se iso oo taas. ei, kyllä sillä johtoo mennä. Joo. Fish on! Onko isompi? Tarviiko jeesiä? Tarvitset sä haavi? Jos ei saa välillä olla haavimies. Sen niitä kaloja joskus karkuttelee. Johanni vikuroi. Piekko harkan. Otas vähän. Missä se? Se meni tuonne puun alle, vähän pois. Mhm. Hyvää pojat. Yes. Pientä. Tää on ötököitä. Vähän se. Sillä ei tarvitse yksi olla. Niin mennään tonne ylämutkaan, mikä on tuo seuraava. Joo. Siitä alas. Joo, mä taisin. Sanot vaan kun oot jäähytellyt. Omat niskoille vetäis. Niin. Ja tänään oli mielenkiintoinen päivä. Satanut koko päivän vettä ja tuli semmonen ihan kohtalaisen miehekäs alue tuohon meidän päälle. Meni suuri osa päivästä nukkuessa vesisateita pois. Mutta nyt on keli hyvä.
Nyt on hyvä kala. Mua aina pelottaa, että se pääsee irti, niin se lyö suoraan naamalle toi perho tuolta. Onko se taimen vaan harjus? Taimen. Ai ai. Huhhuh. Sinne meni. Hyvä loikka oli kyllä. Harmi otti ohi. En tiedä, että yrittikö se vai... Niin kävi joku muuten vaan. Niin. Oli tuolla vähän alempana kävi. Siinä. Ei oo pieni. On ne kyllä jo. Eikö? Rauha. Tää on joku pienempi kirjainen. Neljä kaksi. Sitä me tultiin vähän kahtelemaan.
Tyytyväinen kalastaja. Aamusumpin paikka. Kyllä. Kyllä. Vähän valmistellaan ateriumia. Noin. Maha on täytetty. Tulee meinaa prii. Jossain keittiössä ollaan jo apukäsin. Tervetuloa Josen keittiöön. Tehdään vähän piffejä, kuulkaa, niin burgereihin. Täällä on yksi ihminen, ketä syyttää, sitä tulee maha. Mika, saatana, miten oot valmistellut meidän piffit? Tai pistetään sen piikki, että Mika on tiskannut huonosti meidän asti. Niin nimenomaan. Näihin en oo koskenutkaan vielä. Olet. Joo, kyllä. Katsotaan sitten myöhemmin, minkälaisia näistä tulevat. Tuleeko näistä yhtään mitään? Voimme kysyä, että mitä näistä tulee. No ripulihan niistä tulee. Tadaa! 6 kappaletta pihveä on siinä. Sitten pikkasen pintamaustetta. Ai veljet. Pikantti suola siitä. Kyllä, ja pieni pippurit pintaan, niin tuolta kun Henkka saa kaivettua pippurit. Ai että! Kohta on kyllä semmoset böberet, että kelpaa. Tämmönen bursi siitä sitten tuli. Ei muuta kuin ääntä kohtia. Mitä sanoo Mika? Ei kommentoitu vaan. Mikä Suutainen. Hyvä on. Ei muuta kuin vetoja. Minne läks? Ja Mömmö oli tossa. 4-1.
näytti ehkä vähän nyt. Näytti kyllä paljon pienemmältä. Ehkä varmaan se, että se ei kovin tullut. Jep. Mä menen tohon Mene siihen puusta vähän. kulpaan. Tullaan sinne päin sitten, joo. Se on kiinni. Josella kiinni. Joo. Niin. Saat kyllä ite haavit. Älä kauheasti heittele. Se on tossa. Tää varmaan mikään massiivinen on. Vähän pyristetään. Haimen. Haimen. Hyvä. Ihan kalan näköinen kala. Juu. Niin jo. Kai sillä kaveri siellä. Kyllä sitä kauan joutuu odottaakin. Vielä kun pysyy kiinni, niin taistelun voittaa. Toimiiko haavimestarina vai otatko itse? Ei mä näe koko kalaa. No on se nyt ihan kalan kokoinen. Kauan sitä yritettiin. No. Mutta niin vaan oli pinkki murkku kuule perkele. Niin, oli taas pinkki murkku. Ei se vaan... Se ei kyllä petä. On muuten iso. On iso. Mä tuun siihen lähemmä. Jos saat tälle puolelle uitettua. Saat tänne puolelle.
Yes! Semmonen. Mä sain murkulla taimen. Joo. Siis no ei se mikään pieni, mutta en isokaan. Siinä on pirusti harjuksia pindoa tossa. Mulla oli kanssa. Saitte sitten yli 40 pomppia. Mitä hemmettiä? Kävi tälleen. Ei saatana. Ei murkku kelvannut. Niin harjuksia vai? Niin. Just. Yhden harrin sitten sai ja yhden taimen. Niin. Ei ollut taimenen pintakäyntiä, mutta harjuksen oli senkin eestä. Ja mekin me jätettiin molemmat vavaat tonne, tai femmankepit tuonne. Ja et käydään tossa ja tullaan takaisin, mutta ei jaksa kävellä tonne asti. Hirveä homma. Ei siellä ei ollut taimen tarjoilua kyllä, mutta olisi ollut kyllä harjushätsi siinä kyllä. Joo. Mä sain kun tää komeen tossa noin, se en saanut kyllä ihan käsiin asti, se pääsi ihan metreillä irti ja pomppas oikein kiinni. Harri? Joo, oli siistin näköinen. Joo. Kävin hypyyn kautta. Taisi tulla vielä videollekin. Joo. No se on, kato, kun on herkkua tarjolla, niin hypitään. Se on, kun on herkkua tarjolla, niin... No se ei ollut niinku taimen toimintaa oikeesti. Mä en nähnyt hyppyjä. Kyllä sen tunnistaa, kun taimen käy pinnalla verrattuna harjus käy pinnalla. Niin kyllä ne oli harreja. Joo. Mutta oli kyllä iso evästäkin harria. Se oli kyllä lähellä. Joo. Sieltä Jose vaan meille ruokaa taiko. On muuten aika herkullisen näköinen. Kyllä.
Kova on tuuli, ei auto. Mutta mitäpä sanot eilisestä ukkosesta? Meinas isolla miehellä tulee vähän kakkaa housuun, kun rupes 200 metrin päähän lyömään salaamaan. Kyllä siinä yöllä vähän joka poika silmäänsä avasi, että mikä homma. Ei muuta kuin minkäs teet, ei muuta kuin makuupussiin syvemmälle ja toivoo parasta ja pelkää pahinta. Ei menty ulkoruokintaan. Ei lähdetty ulkoruokintaan vielä. Mutta lähellä oli, kävi mielessä kyllä, että kohta lähettävä kyllä jonnekin jemmaan. Nyt saat päättää puolen. Kyllähän se painuu. Veikkaatte päivän ennätykset ja päivän voitto. Kyllä se voi olla. Neljä, kaksi. Hieno. Kyllä meidän kohta. Mä siellä luovuttaa tässä, kun ei toi surkkia, mä en tosi paskan luottaa tässä. Joo varmaan. Oliko niinku justi, että häppi? Joo. Se on varmaan viimeinen heitto tyyli, että... Hyvä. Näin se olisi viimeisen illan kalastukset käynnissä. Mika on tuolla kalastamassa suvantoa ja Henkka on tuolla pitkästi ylhäällä päin. Minä tulin tähän niin kutsutulle minun puulille. Eikä tänään enää kalasteta läheskään niin myöhään kuin aikaisempina iltoina. Kerkee sit vähän rauhoittuu ja huomenna herää aikaisin, kun 12.30 tuo lento nyt sitten lähtee takaisin päin, niin saadaan tavarat kasaan ja miehet valmiuteen lähtee kotiin päin. Hyvä reissu on ollut kaikin puolin kyllä. Ei mitään. Katsotaan nyt vielä, jos täältä jotain sattuisi napsahtaa. Epäilen vahvasti. Kokemusta, jos ei muuta. Nyt ollaan muuten iso äärellä. Ei saatana.
perse. Millähän helvetillä täältä pääsee pois? Olitpas mötikkä kuule, kaveri. Se otettiin vähän vetoja. Sain tietysti. Pitää se nyt päivän viimeisenä päivänä vähän uida. Pitää tietenkin. Se otettiin jo vähän vetojakin tuolla noin. Oi, on muuten komea kyllä. Se on paksu. Jumaleissana. Se on kirkas. No joo. Mä ajattelin, että mä otan sen mukaan, kun oli puhe, kyllä- että otetaan kalaa. Otetaan. No näin Mikael. Niinhän se oli puhe. Uimisesta jo. Ja näinhän se olisi taas tämä reissu päätöksessään. Viimeinen tunti. Ootellaan kopteria ja tultiin nyt sitten vähän ynnää, että minkälainen reissu tässä nyt on ollut. Kelit on ollut tämmösiä, että on satanut paljon, mutta työt on ollut aika lailla selkeitä. Jos ei nyt lasketa näitä paria viimeistä päivää. Ja kala on syönyt itse asiassa aika hienosti, että siellä on onnistumisia tullut joka miehelle. Että Henkka nyt meillä taas oli tälle vuodelle pieni kalakilpailu ja Henkka sen taisi voittaa sentin pisemmällä kalalla kuin minä. Ja Henkka sen sai tuolta alempaa semmosen ihan komea. Minkäs kokoinen se oli? Eikö se 4,7 ollut loppu mittojen jälkeen? No on se sitten 2 senttiä pisempi kuin minä. Joo, 4,7. Komea fisu. Yes. Erkelee. Tulihan se sieltä. Oliko se tosta
loppuliuvusta. Niin, tää on meidän alueen, tai tavallaan meidän alueen loppuliiku. Kyllä. Se on ollut kyllä... Siitähän nyt tuli useampikin isompi kala tälle reissulle. No joo, mä otin sen... Oliko se toissa iltana? Pienen juoksukilpailu. Niin, 4-5. Otti ahnaasti kyllä kiinni ja vetäisi suoraan tonne loppuliuvusta vielä eteenpäin, että piti lähteä juokseen perään, ettei mene siima poikki, kun sitä tässä nyt on ainakin meikäläisen osalta käynyt. Varmaan päälle kun ottaa, niin se on hyvä. Niin, mieluummin näin. Ja Mikaakin päässyt, Mika on itse asiassa yleisesti ottaen varmaan meistä vähiten heittänyt perhoa ja tällä reissulla nyt on sitten pakko heittää, niin se ihan hyvästi sai kanssi 40 pintaan taimenta tuolta. Kyllä niitä sitten näytellään tossa. Jos ei tuu nyt videon loppuun, niin sitten video tuossa välissä oli kuvia, että minkälaisia sieltä on tullut. Ja tietysti Instagramista kannattaa käydä tarkastaa pienen pyytäjät _JHM. Sieltä löytyy muistakin reissuista. Muun muassa viime vuoden pätkää niin tältä samalta joelta, mutta aavistuksen ylempää. Joo, kyllä. Kyllä vain. Täytyy vielä mainita, että porukkaahan ei täällä hirveämmin onneksi näkynyt, että yksi teltta oli tuossa paljon alempana ja yhtenä iltana ne tavattiin, mutta taisivat olla Ruotsista, niin meillä tuli kielimuuri. Ja lisäksi täytyy mainita, että mukavia suomalaisia tuossa ennen lentoa tavattiin. Vanhempi herrasmies, jonka kanssa heiteltiin juttua siinä useamman tunnin. Mukavaa porukkaa. Se on hienoa, että tuo kalastus aina yhdistää ihmeisiä. Niin hienosti. Siinä on aika kuitenkin kulku. Oli melkein pari tuntia lento myöhässä. Niin, alkuperäiseen aikaan nähen, niin... Jep, ja oltiin varmaan pari tuntia vielä etuajassa. Niin kuin paikalla. Niin, kyllä. Et hieman oottelua siinä, kun hyvin se aika meni, kun tuli sitten. Kyllä, mikäs siinä poristissa. Vettäkin tietysti tuli paljon ja vaikutti tosi paljon tuohon kosken veden korkeuteen, että useita kymmeniä senttiä nousi parhaimmillaan veden korkeus johtuen pitkästi siitä yhdestä yöstä, milloin herättiin porukalla siihen, kun vähän ukosti ja siitä menikin sitten minuutti 2, niin se kajahti noin 200-300 metrin päähän tuohon, niin se kyllä pikkasen jo säikäytti täällä avomaastossa. Ja miesten päät nousi teltassa hyvin nopeasti. Kyllä, se pisti vähän niin kuin ajattelemaan, että mitäs nyt tehdään. Mutta ehkä se on sitten tämä vuosi tässä ja katsotaan ensi vuonna taas sitten uudet kujeet ja mihin silloin mennään, mutta kaikin puolin mahtava reissu. Kaloja tuli, se oli tärkeintä ja syötiin hyvin ja nukuttiin. Joo, hauskaa on ollut kyllä. Niin kuin aina. Tällä porukalla aina on hauskaa. Eiköhän se pojat ollut tässä. Eiköhän se ollut. Kyllä.